Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Tuossa vähän mietiskelin tätä rasismikysymystä. Nyt me tiedämme tosiaan, että myös Yhdysvalloissa on tällä hetkellä presidentti Joe Biden, jota varapresidentti avoimesti sanoo, että hän on tämä presidentti on rasisti. Siis Yhdysvalloissa on tällä hetkellä presidentti, jota varapresidentti ja monet muutkin Tuota, hallinnossakin pitää rasistina. Se, että onko sitten rasisteja esimerkiksi republikaaneissa, niin varmaan heitä on sielläkin. Mutta kysymys on siis siitä, että kun monet ymmärtää sen, että tämä demokraattinen tai demokraattinen puolue olisi siis jotenkin ei-rasistinen luonteeltaan, niin se on rasistinen alun perin. Se, että se on tehnyt sitten tietynlaisen käännöksen, ei ole tarkoittanut sitä, että kaikki nämä demokraatit olisivat tehneet käännöksen, vaan että ovat pysyneet rasisteina. Kysymyshän oli vain taktinen veto sen takia, että saisivat näiden African American, eli niin sanottujen mustien äänet, ja niinhän he saivat. Mutta tänä päivänä yhä useampi African Americans kannattaakin republikaaneja. Ja ainakaan näitä African Americans on vaikea sanoa rasisteiksi. Eli tämmöisiä rasisteja varmasti näitä ääri löytyy demokraateista kuin republikaaneista. Mutta republikaanit, jos ovat kannattaneetkin ja tähtineet sellaiselle virheelliselle tielle kannattaneet rotuerottelua tai jotain muuta, mitä nyt sitten kaikkia, niin, niin sillähän ei ole mitään tekemistä nykyisen republikaanisen puolueen kanssa siellä tosiaan. Ja nämä African Americans, Latinot, kaikki on niin sulassa sovussa. desantis jotka pidetään lähinnä niin kuin latinona tietyllä lailla. Niin, niin on aika vaikea tätä rasistikorttia käyttää siis republikaaneista noin yleisesti. Mutta tätä rasismia on siis demokraateissa ja heillä on ihan rasistitausta alun perin. Ja republikaanissa on ollut välillä rasismia enemmänkin, laajemminkin, mutta kyllä se varmasti on nykyisin erittäin harvinaista. Mutta se, jos puhutaan oikeasti kasvavasta rasismista, joka on yhä enemmän avointa, on siis tässä demokraattisessa ja epädemokraattisessa puolueessa, jos te nyt puhuta siis tuota, tätä tuo valko, tämmöistä niin kuin eli, eli valkoihosia ihmisiä kohtaan. Rasismi on siellä ihan avointa. Jos sä menet vaikka valkoihosena tietyille African Americans, vaikka asuinalueelle, ja ne näkee, että sä valkoinen, niin ne todennäköisesti hakkaa sut. Siitä on ihan tapahtunut aivan paljonkin. Ja samoin, te jo autollakin meno, seksyy. Mä muistan silloinkin joku kun minä siellä olin, niin se saa olla tarkkana, ettei joutunut väärille alueille. Ja me kyllä meille ihan sanottiin, että jos sä oot ja meet tuollaiselle alueelle, niin ne piirittää sut ja hakkaa ja voi viedä hengenkin. Oli nyt mikä tahansa, niin kyllä tämä siis tämä Suomessakin varmasti on edessä kanta suomalaisiin kohdistuva rasismi. Ruotsissa se on jo ihan yleistä, että Kantaruotsalaisiin kohdistuu rasismia ja Ranskassa, Saksassa se on kaikkialla leviämässä. Kun tulee siis ihan toisen taustasia ihmisiä näistä muslimimaista ja monesta muusta, niin eihän he arvosta, ei islamissa arvosteta kristinuskoa tai juutalaista tai jotain muita, vaan niin kuin mä teille sanoin, että mulla on niin tämmöiset muslimit sanoneet, että, että muista, että kerroin siitä tästäkin fiksusta sinänsä monta maisterin tutkijastoa suorittana, joka oli meillä oppaana siellä tuota, pyramideilla. Niin hän sanoi, että hän suunnittelee menemänsä joko Eurooppaan tai Amerikkaan. Hän on sunni muslimi, heidän tehtävänsä on vallottaa tälle omalle ideologialleen nämä maat. Ja siellä tulee sitten sarjalaet ja muut voimaa. Ja, ja, kun sarjalaikia tässä on tutkittu, niin sehän on se, että se, siinä ei ole puolustusasiantaa eikä syyttäjää, vaan se tuomari vaan päättää. Ja siitä ei voi valittaa. Ja se on se tuomarin ikään kuin jumalallinen päätös sitten, mitä tapahtuu. Mutta joka tapauksessa siis me olemme menossa... Tämmöistä kohti aikaa, jolloin rasismin muoto on varmaan ihan samoja, mutta kohderyhmät muuttuu aina sitä mukaan. Me jos olette vähemmistönä ja muodostatte vähemmistöä, niin kyllä vähemmistöjä yleensä sorretaan. Kyllä se vaan ikävä asia on näin. Ja nyt tämä woke and cancel kulttuuri niin sehän pyrkii niin kuin eliminoimaan erilaisen ajattelun yliopistoista tiedemaailmasta ja kaikkialta. Kyllä sekin on e, tietynlailla, jos ei nyt siis rasismisana siihen sovi, niin kyllä se kuitenkin on tietynlaista ihmisten erottelua, vaikkei nyt rodun, niin ajatusmaailman mukaan. Eli me olemme siirtyneet voimakkaammin tällaiseen, e, sanotaanko, aikaa, jolloin pitää ajatella tietyllä tavalla voidakseen olla hyväksytty. Ja ainahan semmoista on ollut, mutta nyt se on tullut erityisen voimakkaaksi. Ja tämä asioiden jutut on sellaisia, että kun ihmiset ottaa siis tunteenomaista kantaa, niin silloin he esiintyvät mukaan järkeen viitaten, mutta todellisuudessa sillä ei mitään tekemistä järjen kanssa. Siis kyllä me nyt ymmärrämme, että jos perheet esimerkiksi hajoavat, niin ei siitä mitään hyötyä ole kenellekään. Ei se ole mikään hyvä asia. Ja me olemme nyt semmoisessa, että yhteiskunnan perusrakenteet ovat olleet murtumassa. Ja se, että se olisi sitten uusia tämmöisiä, sanotaanko perusarvoja. Että perusarvo on, että perheet on hajallaan ja jokainen tekee ihan mitä haluaa. Niin tämä on ihan naurettavaa. Ei ne ole perusarvoja, että rikotaan perheyhteisöjä ja ollaan sillä tavalla, että, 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 että perusturvallisuus rikotaan ja kaikki sellaista. Ei ne ole mitään perusarvoja. Se on ihan turha väittää sellaista. Ja samoin, jos ajatellaan, niin joku esittää väitteen, että Yhdysvallat, siis kun tämä on niin naurettava. Siis ei voi, tässä on se ongelma, että jos ihminen ottaa kantaa, niin hän ei voi mitenkään hyväksyä, että siinä, mitä hän kannattaa, siinä olisi mitään vikaa. Eli toisin sanoen, jos kannattaa demokraatteja tai epädemokraatteja, joko vaan sen takia, että kannattaa Suomessa vihervasemmistoa, joka, joka on aivopesty sen demokraattiseen, jota johdetaan tavallaan sen ideologia, kun ei niillä mitään viherväsemistoa, mitä ideologia ole enää. Se tulee sieltä Amerikasta. Niin, niin nyt, jos on sillä ideologialla, niin ei voi nähdä näiden toiminnassa yhtään mitään vikaa. Ja se on täysin mahdotonta. Ei mikään ryhmä voi toimia niin, etteikö siinä olisi mitään vikaa. Ja sitten nähdään kaikki siinä republikaaneissa, että ne on pahoja. Ja sitten on vaikea saada republikaaneja ängettyä tänne Suomeen, kun ei Suomessa oikein ole ryhmiä, jotka oli suoraan kiinteästi yhteydessä niihin republikaaneihin. Ja suomalaiset, jotka menee Amerikkaan, ne on pääasiassa näiden epädemokraattien kanssa tekemisissä, koska ne on niissä asutuskeskuksissa ja muussa. Eli he eivät opi edes tietämään, mitä ne republikaanit sitten edustaa. Mutta on tietysti ihan yhtä naurettavaa sanoa, että republikaanit on kaikessa oikeassa. Mutta siis onhan meillä nyt siis aika hurja tilanne, että Yhdysvalloissa on presidentti, joka ei saa, jonka ulkopolitiikka on täysin sekaisin, sisäpolitiikka täysin sekaisin, joka ei pysty johtamaan yhtään mitään, joka on vielä rasisti. Niin onhan tämä aika erikoinen tilanne ja olevinaan demokraattisen puolueen presidentti, joka ei toteuttanut oikeastaan mitään. Sellaisia vaalilupauksia, kun edellinen presidentti otti oikeastaan kaikki vaalilupauksia, aitaakin rupesi jo tekemään, niin on, eihän näitä niin kuin voi verrata näitä asioita. Ja tämmöinen väite, että esimerkiksi Yhdysvallat ei voi toimittaa pidemmän kannalta, Hamars, tämmöisiä ohjuksia. Tuota, että menee sotilassalaisuudet höpö, höpö niissä mitään sotilassalaisuuksia on, kun ne hamasit jo on, niin jos niihin pannaan pidemmän kantaman, niin kyllä ne samalla salaisuuksilla menee ja niin edespäin. Ei, ei, eihän siinä ole mitään järkeä. Kyllä Yhdysvalloilla on pitkän kantaman ohjuksia erilaisia, joissa ei riitynyt mitään sellaisia kauheita sotilassalaisuuksia. Niitä on Puolassa ja näin poispäin, eikä se liity pelkästään NATO-maihin. Kyllä Yhdysvallat tarvittaessa voi aseistaa muuallakin. Siis koko ajatus on ihan naurettava. Kyllähän venäläiset kokoja ja kiinalaiset tutkii niitä aseita, ja ovat ihan varmasti päässeet pääosin perille niistä, että mitä siellä nyt tehdään, kun siellä kilpavarustelu on olemassa. Mutta se ei liity mitenkään siihen, että Biden ihan tarkoituksella ei huolehdi siitä, että Ukrainalla olisi sellaista kapasiteettia, että se voisi tuon sodan omalta osaltaan päättää lyhyen. Se olisi jo silloin voitu heti, kun olisi annettu sopivat aseet, ne olisi ihan pystynyt niitä käyttämään, kun ne venäjäiset kolonnat makasivat siellä tuota, Kiovan tai siellä teillä matkalla Kiovaan, mutta kun ei ne päässyt eteenpäinkään. Ja niin edespäin. Kyllähän siis se vastuu, miten ihmeessä voi olla, jos on republikaani presidentti, hän on vastuussa kaikista asioista. Ja aina mainitaan se presidentti, eikä sitä hallintoa ollenkaan, eikä Yhdysvalta. Nyt sitten, kun on demokraatti presidentti, niin korkeintaan puhutaan jotain yleensä Yhdysvalloista, mutta halaistua sanaa negatiivista ei sanota siitä presidentistä. Ja Bidenin kohdalla vielä, kun tilanne on ihan toivoton, että jokainen, jos Hillary Clintonkin sanoo, että, että Biden ei jo, taida olla siinä kunnossa, että epäilevät, että pystyyköhän presidenttinä toimimaan siis tällä hetkellä, puhumattakaan niin kuin tulevaisuudessa. Ja se, että valitetaan tämmöinen nukke presidentti ja sitten muu hallinto, niin sehän on taas, se ei ole rehellistä. Kyllähän se täytyisi olla niin, että se presidentti todella sitten johtaa, jos hänet kerran sinne valitaan johtamaan ja on siinä kunnossa, että pystyy johtamaan. Mutta siis tämä vakava tilanne, mikä meillä nyt on, liittyy tähän Suomeen. Kun Suomi ollaan nyt Seijan operaatio ja tämä epädemokraattisen puolueen operaatio, joka sinänsä voi tietysti ei-sosialisteista tuntuu kivalta, että vihervasemmistosta viedään se sosialismi kokonaan pois ja heistä tehdään tämmöisiä ä, tuota, nukkemannekiineja tälle epädemokraattiselle puolueelle ja, ja, kovasti rahaa kilisee sitten Yhdysvaltojenkin firmojen kassaan ja kauhealla vauhilla mennään tätä projektia tässä vihersiirtymässä. Ja kyllä siihen nyt kaikki puolueet tietysti on tavallaan sitoutuneet ja joutuvat sitoutumaan. Ei, ei, siitä ole kysymys. Kysymys on lähinnä vaan enää aikataulusta. Mutta nyt jos ajattelemme, niin kun nyt mä translaki, joka ei ollut translaki, vaan se oli, jos olisi ollut translaki, olisi määritelty, ketä se koskee. Eli olisi sitten tämä transut määritelty lääketieteellisesti tai muuten. Mutta tässä laissa ei määritelty yhtään mitään, vaan jokainen itse saa päättää, onko hän minkä sukupuolinen. Niin okei, se meni lävitse sen takia, että Suomessa on tämmöinen, ettei haluttu tehdä siitä kokoomushan, se lähinnä päästi läpi, niin ei halunnut sitten tehdä siitä, haluaa olla niin kuin vähän edistyksellisiä nämä kokoomuslaisesta osa ainakin. Ja näin ollen se sitten meni lävitse ja oli siellä jossakin muissakin puolueissa, jotka sitä tuki, siis semmoisia, jotka nyt ei ole normaalia tukea. Okei, okay, se on nyt sitten lävitse. No onko nyt sitten joku onnellinen? Mitä sitten tapahtuu? Siis kun ei tässä vierasemistolla ole mitään ideologiaa. Seuraavaksi ehkä huumeet vapautetaan, mutta siis ei ole oikeastaan mitään, mille rakentaa. Kun ei ole mitään näkyä, jotain hienoa näkyä, joka meillä pääministerikin, niin vaikka se nyt yritetään tehdä kauheaksi sankariteoksi, että hän erosi, niin se on kuitenkin ero. Ja kuka ei puhu tästä pikku tytöstä, että miten hän pärjää ja miten yleensä Suomessa. Siis meidän ongelma on sellaiset perusarvot, jotka, siis ne ei ole perusarvoja, että työläisiä on surrettu tai jotakin sellaisia. Eihän ne ole mitään perusarvoja. Mä tarkoitan perusarvoilla sellaisia perusarvoja, jotka liittyy siihen, että ollaan rehellisiä, kunnollisia, isämaallisia, tuota, ahkeria ja tämmöisiä. Ei toisten sortaminen tai huonon palkan maksaminen tai ei ne mitään perusarvoja ole. Tämä on ihan naurettava. Se, että, että kirkolla ja tämmöisellä Valtakoneistolla on ollut vääriä perusarvoja niin, ja se on sallinut erilaisia asioita ja edelleen nyt, nyt taas ollaan mennään ihan radikaaleihin arvoihin, niin se ei muuta niitä perusarvoja. Niin perusarvot on siellä. Sananvapaukset ja kaikki sellaiset. Ne on siellä olemassa. Ja juuri niitä perusarvoja, kaikkia sananvapautta, kaikkia mahdollisia tuota, tällä hetkellä yritetään niin kuin, rajoittaa sehän on tyypillistä tämmöiselle diktatuuriselle ajatukselle. Meidän koirakin hermostu kun ne kuuli, että sananvapautta yritetään rajoittaa. Ja heidän mielestään heidän ainakaan sananvapautta ei saa rajoittaa. Se on koiran sananvapaus, on se haukku. Joka tapauksessa niin me ollaan sellaisessa tilanteessa, että meidän täytyisi yhdistää voimat niille, jotka oikeasti kannattavat näitä perusarvoja. Niitä on ihan kaikissa puolueissa. Varmaan vasemmistoliitossa, perinteissä, työväenliikkeen, jotka ei ole hourautettu näihin. Ja niin on sellaisia, jotka mulle on ottanut yhteyttäkin, että he eivät niin koe nyt tätä vihervasemmistoa, että heidän vanhempansa on vasemmistoa. Ja tuota, niin he eivät koe nyt tätä ollenkaan. Ei tämä on se, mitä heidän isänsä tai äitinsä tai sukunsa edusti kyllä ne kannatti niitä perusarvoja. Ja perusarvoja on tietysti, että saa asianmukaisen palkan ja kaikki sellaiset. Nehän on juuri niitä perusarvoja. Mutta tuota, ja näitä perusarvojen kannattajia on SDPssäkin. Sen takia mä nyt sanon Antti Lidman, ja tarkoita, että mä nyt sanon, että Antti Lidman on maailman paras mies tai virheetön tai jotakin muuta. Ei semmoista on kysymys, vaan hän kuitenkin, ymmärtääkseni edustaa kaikesta huolimatta edes jonkinlaisia perusarvoja. Jos hänelle, jos tuota niin harakkakin, Timo Harakki että, että, Antti Lindmanille on enemmän tuota tärkeä o, kuluttaa aikaa päiväkodissa kuin yökerhossa, niin kyllähän se kertoo jostakin arvoista. Jos sulla on lapsi, niin on tärkeää, että sä oot sen lapsen kanssa päiväkodissa, mitä tahansa teet sen lapsen kanssa, etkä riehut tuolla yökerhossa. Se on sitten eri jutut ne. Silloin kun on pieni lapsi, niin kyllä se vaatii aikaa. Se on yksi perusarvoista perusarvoin. että lapsen kanssa, kun se on pieni, ollaan mahdollisimman paljon, kun se on mahdollista. Ja opetetaan asioita ja tuetaan ja ymmärretään ja kuunnellaan. Se on näin. Ja sitten vihreissäkin on semmoisia, jotka kannattaa näitä perusarvoja, ilman muuta siellä vanhemmassa kaardissa. Tuota, niin Osmo Soininvaaraa ja, ja semmoisia, ja varmaan Ville Niinistöäkin jonkun verran, ja niin poispäin. Kyllä sieltä löytyy. Sitten RKPstäkin löytyy jonkun verran, jotka kannattaa perusarvoja. Se on vaan kaapattu nyt tämä Eva Jubaus. Ja, ja ilmeisesti Henriksson on siinä hänestä riippuvainen, tai Henriksson on samalla linjalla, en tiedä. Joka tapauksessa aivan älytöntähän tämä touhu on. Ja sitten tuota kokoomuksessa osa kannattaa perusarvoja, osa ei. Osa, en mä tiedä oikein mitä arvoja, ne kannattaa. Sen Se kun sä jätät ne perusarvot pois, niin eihän jää mitään jäljelle. Sä oot tavallaan tyhjän päälle. Ei ole kysymys siitä, että olisi uusia perusarvoja. Ei niitä perusarvoja voi olla uusia. Ei rehellisyyttä voi olla uudenlaista rehellisyyttä. Ei luotettavuutta voi olla. Se on vain yhde, yhtä mallia, että on luotettava. Ja sitten tuota, on ahkeruus, niin se on ahkeruutta. Isänmaallisuus on isänmaallista. Lähimmäistä välittäminen on lähimmäistä välittämistä ja niin edespäin. Ei, ei, nämä perusasiat, niin ei, ei niitä voi muuttaa. Jos niitä muuttaa, niin silloin ei niitä perusarvoja ole. Mä olen käynyt tässä keskustelua tämän nuoremman sukupolven kanssa, niin monet sanoivat, että he edes tiedä, mitä perusarvot on. He eivät tunne edes koko käsitettä, koska ne perusarvot tavallaan heidän elämästään monen kohdalla on puuttunut kokonaan. Ja kristillisdemokraateissa on varmasti perusarvojen kannattajia, varmaan melkein koko porukka, mutta aika paljon joka tapauksessa. Perussuomalaisissa on paljon perusarvojen kannattajia, mutta pitää muistaa, että perussuomalaiset on hyvin moderni puolue ja siellä nämä nuoriakin on hyvin paljon kannattaa, niin he, eivät, he, he ovat niin kuin modernisoituneet, he ovat asennoituvat nykyajan tilanteeseen, nykyajan näkökulmasta ja välttämättä eivät tämmöistä vanhempaa, historiallista näkökulmaa ja jaksa oikein vakavasti edes miettiä. Eli he sopeutuvat siihen, mikä on ollut yhteiskunnan kehitys, mutta eivät kaikki. Mutta siis joka tapauksessa se tilanne on se, että kaikissa puolueissa on ihmisiä, jotka kannattavat perusarvoja, niin jäsenissä kuin johdossakin. Ja meidän pitäisi saada niitä perusarvoja kunniaan, muuten me emme voi luottaa kehenkään. Jos ei ihmiset ole luotettavia, rehellisiä, uskollisia, äh, ahkeria, äh, vähimmäisistä välittäviä, epäitsekeskeisiä, epänarsisteja ja niin edespäin. Niin, ja ja semmoisia, jotka niinku huolehtii toisista ihmisistä ja ennen kaikkea omista jälkeläistä lapsista. Niin me olemme silloin... Itse asiassa täysin tyhjän päällä, se on ontto olo ja tilanne ei johdu yhtään mihinkään parempaa. Siis meillä on se kriisi ollut, että Suomenkin yhteiskunta on rakennettu tavallaan tämän kristinuskon pohjalta, vaikka se versio kristinuskosta varmastikin on ollut tämän sanotaanko eliitin muovaava versio, joten se ei välttämättä ole mitenkään kovinkaan läheinen sille, mitä Jeesus esimerkiksi edusti, mutta se on kokonaan toinen kysymys. Mutta nyt kun kirkko ja uskonnot yhteistyö ylipäänsä, niin niiden vaikutusmahdollisuudet on oikealla lailla hävinneet, ja niin seurakuntalaiset kuin papistokin on tullut tämmöiseksi nykyajan trendejä, jossa, jossa nämä perusarvot, ei ole enää siis, niistä perusarvoista keksitään sellaisia sovelluksia, jotka joita väitetään, että ne on jotakin perusarvoja, mutta eihän ne ole. Siis ei, ei se, että tuota, ihmissuhteet voi olla mitä vaan. Ja, ja ikään kuin ei, ei ole mitään absoluuttisesti oikeaa, eikä absoluuttisesti väärää. Kyllä siis moraalis-eettisesti täytyy olla joku raja, milloin joku on väärin ja milloin joku on oikein. Ja se on hämärtynyt näissä kirkoissa, luultavassa kirkossa erityisesti. Ja oikeastaan sille ei ole enää sanomaa. Mikä se sanoma on? Se, se, on se on, että kuuluu kirkkoon ja niin pääsee taivaaseen suurin piirtein. Eihän se ole mikään sanoma. Silloinhan voi kuulua mikä tahansa ja pääsee taivaaseen, ei se noin karikoidusti. Se perusongelma on, että meiltä puuttuu moraaliset, eettiset perusteet sen takia, että meillä ei ole sellaisia, ei kirkkoa eikä mitään sellaista auktoriteettia, joka niitä puolustaisi. Ja sen takia me ollaan vähän niin kuin tuuliajolla ja nuoriso ei tiedä oikein minne päin pitäisi mennä ja mitä tehdä. Ihminen kaipaa tervettä asiallista auktoriteettia ja, jos, ja sellaista, jossa on nämä moraaliseettiset perusarvot kunniassa. Ja tämä on se nyt se peruskysymys. Tämä maailma on muuttumassa hyvään, kovaa vauhtia hyvin huonoon suuntaan ja nämä aggressiot joka puolella ja vastakohtaisasettelut ovat hirvittävät. Ja Suomessa nyt ollaan vielä aika Lepposia, mutta kyllä tämä voi olla, että Venäjän kanssa vielä joudutaan todellakin vakaviin asioihin, jos se tuosta Ukrainan sodasta jotenkin selviävät, niin, niin, siinä vaiheessa, kun heillä on mahdollisuuksia, niin he voivat ruveta kaiken maailman oikeudenkäyntejä meille järjestää ja mitä kaikkea kauheita siellä voi olla varastossa. Kiina etenee voimakasta vauhtia ja maailma on tulossa yhä epävarmemmaksi. Ja kaikki tämä johtuu tietysti siitä, että lännellä ei ole oikeasti johtaja. Joe Biden ei ole kykennyt johtamaan. Eikä hän ole uskottavaa, eikä, eikä hän saa mitään aikaa. Niin nyt seuraavat Yhdysvaltain presidentin vaalit on sen takia ykkösen tärkeä, että Yhdysvaltojen pitäisi saada presidentti, joka todella pystyy puuttumaan maailman tapahtumiin niin, että varjeluttaisiin tämmöisiltä sellaista konfliktista, jotka voi johtaa jopa ydinsotaan. Joka tapauksessa sodat on tosi huonoja vaihtoehtoja. Ja tähän liittyen sitten myöskin se, että jos meillä on näitä turvallisuuspalveluja, niitä on Venäjällä, Yhdysvallassa, joka puolella, niin kyllä niiden tilannetta myöskin pitäisi saada jotenkin kuriin, ettei ne luo konfliktia ja juonittele koko ajan ja Yritä, yritä, tuota käyttää kaikkia keinoja hyviä, hyväkseen, muokatakseen eri valtioita, hallituksia, kaikkia ä, tiettyihin tarkoituksperiin sopiviksi. Ja tämä on vakava kysymys, siis ihmisten vallan käyttö. Tämä tiedusteluelimet, joka puolella maailmaa, niin niillä on se vaara, että niillä ei ole mitään demokraattista systeemiä ja sen takia ne voi olla hyvin itsevaltaisia niiden johtajat ja toimintamenetelmät. No, Suomessa on ainakin, no sotilastiedustelu voi ollakin ihan kohdallaan, mutta ainakin Supo näyttää kyllä ainakin Alpo Rusin ja tutkimusten ja monen muun mukaan aikamaiselta paperitiikeriltä. Että näyttää siltä, että se, se ei ainakaan nyt ole mikään kovin voimakas organisaatio mitään vakoilua, vakoilun paljastamista eikä muuta. Mutta tämmöistä maailmaa me nyt elämme. Eli meidän pitäisi löytää kaikki ne, jotka kannattavat perusarvoja niin toisemme. Riippumatta, missä puolueessa olemme ja näistä muista yksityiskohdista. Koska nyt meillä on vakavat ajat edessä ja ne on jo. Ja semmoinen lillukan varsilla ratsastaminen, niin se ei ole mistään kotoisin. Meidän ei pidä niin takuuta jossakin yksityiskohdissa, vaan meidän pitää nähdä se kokonaisuus. Suomi täytyy saada sillä tavalla torjuttua, että tämä Suomi ei esimerkiksi noudata sitä Ruotsin mallia. Ja nyt siihen on jonkinlainen mahdollisuus, kun siellä on kokoomus ja perussuomalaiset samassa puolueessa ja kristilliset. Mutta aika näyttää, miten tässäkin hommassa käy. Mutta toivotaan, että tässä kävisi hyvin. Ja se on se meidän ilomme, että me niin kauan kuin meillä on toivoa, meillä on elämää, niin kuin sanotaan. Jos olette minun kanssa pohtia näitäkin asioita, niin älkääpä epäröikö tilatkaa kanava, eipä maksa mitään. Ja peukuttaakin saa. Kiitos oikein paljon. Kaikkia hyvää. Hei hei!